Niin, eli morjesta moi taas kaikille. Se on pelailija täällä ja Torppe. niin kuin aina. Yes. Yeah. Elikkä näin meidän pärinät lähti taas käyntiin. Tästä tulee mining video osa 5b. Juu, Elikkä koska... Niin. Mut tästä ei tehdä niin pitkää videota kuin tosta aikaisemmasta, koska... tästä tulee vaan 10 minuuttia. Tai niinhän me sanotaan. Niin. Joo, tai jos tehdään 15 ja nyt katsotaan se aika. Joo. Niinku silleen. Niinku hyvin. Ota, älä tuu ottaa noita. Meillä on niitä ottaa. Just viime videossa pääsit kehumaan, että me ollaan kuoltu pitkä aika. Täällä on vieläkin nää kököttää nämä vanhat mainit ja uunit täällä. Okei. Tonne päin. Me otkaisin näitä Me ollaan kukkia. muuten aikaisemmissa videoissa sanottu sitä meidän like-tavoitetta. Ai niin, ei hitto. Ei se haittaa, koska ei alusta tarvikaan. Tää rekordaa nytkin, niin se on semmoinen, että minä kuvaan tämän, kun minä kuolin. Juu. Mutta tosiaan me ei, tälle jaksolle olisi hyvä saada 3 tykkäystä. Juu. Joo. Tuu vaikka tästä sisälle. Bargore. Kato, tässä on niinku Bargore. Ultra hard. No tutta, no ei sitten. No. No mit? No mene sit sieltä. No okei, no tuu tästä. Ultra hard Bargore. Kyllä. Sitten mennään takas tänne. Meidän pitäisi ehkä rakentaa toi 3 asti loppuun, koska... Hei, nyt mä tiedän. Pysy siellä. Lähes ei oo mining. Hei, kato, täällä on joku kuollut. Kato! Tänne on kuollut joku. Hirveästi expoja. Ja kaikenlaista kivaa kamaa. Siesille. Ja onks nuo kaksi? En tiedä. Mitä mun pitää? Ai niin. Mistä hitosta mietin? Minä muistin sen nytten. Hyvin mä voin luvata, että tästä tulee toi 15 minuutin. Joo. Mun pitää vähän tarkemmin sit vaan tarkkailla kuinka paljon me nyt ollaan kuvattu 2 minuuttia 52 sekkaa. Joo, mulla saattaa vähän kestää ennen kuin me tuun. Ja tosiaan viime mining videossa me saatiin toi meidän timantti. Kausi alkaneeksi. Kyllä. Elikkä toisin sanoen me ollaan rikkaita. Joo. Ei me hirveän rikkaita vielä olla. Tänne mitä sen ottaa? Jos omistaa timanttia, niin kyllä silloin yleensä on aika rikas. Mut ei yhdestä timantista. No oikein selvästi kyllä. Sinne alas. No niin. Oot siellä craftaamassa jotain? Joo. Sano sit milloin et enää oo craftaamassa. Nyt en enää craftaamassa. Kato mitä me tein. Me tänne 8. Okei. Tehdään tähän sellainen väliaikainen sulatus. Meikä tekee tällaisen. Good. Noin. Koska toi on aika Hei, onko sulla hakku? Lainaat sen hetken. Me haluan tehdä tän sen mun itse. Kiitos. Onko sulla crafting table? Kiitos. Siinä on niinku kaikki. Itse asiassa meikä, ei kun kaivasko vielä tonne päin. En tiedä. Tai sitten. Me laitan tän nyt vaan tommoin nopeasti tohon, niin me hakkaa se pois. Meikä vois lähteä tänne. Noin. Sitten... Noin. Me olin lähtemässä sinne. No ihan sama. Hakkaa se sinne. Sori. Sry. Mitä tehdään tällaisen kivan jutun? Noista tehdään soihtuja. Trallalalala. Nyt on minun vuoro lauleskella. Antti mennä. Tralalala. Ne jää häpeä mittarit ja muutakin ihan täynnä. Antti mennä Joo. vaan. Meillä saattaa ehkä jossain vaiheessa tulla tutoriaaleja.
Joo, ja sitten... Vaikka minä sanoin sen toisessa episodissa, mutta ehkä niinku hyvin heikolla todennäköisyydellä meiltä ehkä tulee jossain vaiheessa tutoriaali, miten ladata texture-paketti. Joo. Se on sitten sen ajan murhe. Juu. Tähän Että jos tulee sitä ei nytten- seuraavaan 10 Minecraft-episodeen ole tullut, niin sitten voitte alkaa muistuttele kommenteissa. Joo. Tai seuraava 20. Jos me tehdään 3 päivässä, niin se 20 on täynnä niin nopeasti, että... Timanttia. Kuinka paljon? Näyttäisi siltä, että tässä on 8. Onko? On. Tints, tin, tin, tints, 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 tin, tin, tints, Joo, tässä tints. on 8. Hei, saaks minä hakata nää? Hakkaa yksin, niin sä saat sen F-siementin. Minä hakkaa 2, 3. Noin, nyt minä sain sen. Joo. Se saat ne vaikka takaisin. Joo, droppaa vaan, jos haluat vie nää meidän chesteihin. Juu, itse asiassa tää lähti ihan hyvin käyntiin tää mainausepisode. Mut tästä ei tuu sit kauhean pitkään. Koska Vielä tarvitaan 2 uunia, 2 uunia, 2 uunia, 2 uunia. Tähän noista kaikista tulee 4 uunia. Ihan sama. meillä on nyt 13 timanttia. Ihan nice. Et Ihan nyt me nice. voitais tehdä pikki ja enchantin teipoli. Et siinä olisi ne meidän nyt ne niinku... Tuu kattoo tätä uunihuonetta. Täällä on nyt pikkasen uuneja. Okei. Juu, tää on itse asiassa aika hyvä. Tässä on tämmönen niinku kiva tämmönen lokone. Sitten törtsit tossa. Toho ja toho. Juu. Nyt tuota testiä saa auki. Hyvä. Joo, mie hakkaan sen. Se olikin vähän väliaikainen siinä. Koska mie laitan senkin tonne. Nyt löytyi kultaa. Nice. Mä voisin lähteä tosta vaikka 20 blokin päästä tonne päin. Jotain semmoista, niin mä voisin lähteä kans Tää vois hakata itse asiassa seinään kiinnittää. Joo, ja sitten kun me ollaan lopeteltu tää kuvailu, niin me mennään tässä maassa varmaan rakentamaan niitä taloja. Joo. Koska me niitä ehkä Voisin lähteä jakseta täältä. kuvata. No ei. Voisin lähteä tästä. Taas kultaa. Timanttia. Eka pikkirikki. Pikkirikki. Tällä on niin paljon kivempi kuvata kuin pleikkari. Ajattelin, että pleikkarilta sellainen, että sä kuvaat kännykällä. Paljon me ollaan kuvailtu, ettei mene nyt ihan pitkäksi taas. Oota. Ei tänne. 8 minuuttia 15 sekuntia. Juu. Eli ei hirveän pitkään. Meikä vois ladata yhden toisen texture-paketin. Okay, mulla on tällä hetkellä ihan normaali. Ok. Mulla on itse tällä hetkellä edelleen se Pure PD-Craft. Okay. Mä ajattelin ladata Fightfulin. Mulla on se edellinen Fightful on 1.8.9, mutta mä ajattelin ladata sen 1.11 Fightfulin. Okay. Tää on niin helppo tää toinen käsi. Koska saa jotenkin niinku, saat paljon helpommin niinku. Ei tarvi olla tätä rullaa pyörittää sellainen. Ja meiltä meidän YouTube-videoiden tekeminen ei jäänyt siihen yhteen aloitusvideoon. Niin. Koska se aloitusvideo humpuukki on ihan täyttä kuraa. Ei kukaan tee aloitusvideoa. Tämä on aloitusvideo. Mitäs minulla tässä olisi? 1000 tilaajaa, niin kerron nimeni. Meidän nimet on jo selvillä. Niin. Kun ei mun se etunimi ketään kiinnosta. Se kuulee päivittäin joku tuntematon jossain kaupassa. Etu. La la hipsu. Tehdäänkö me 20 tilan spesiaalia? Tehdään. 30, 45. Mikäköhän se... Sitten 100 ja 1000. Mikäköhän se
meidän 20 tilan spessu voisi olla? En tiedä. Mun room setupi. Tai mun gaming setup. Mm. No niin, ja nyt käytte tilaa. Nyt käykää tilaamassa, niin saatte kummankin room setupin tälle kanavalle. Joo. Niin, tai sit se on niinku... Kautta gaming setupin. Niin. Miten varmaankin gaming setupin. Sitten älkää ihmetellä, mulla on läppäri, muuten mulla on ihan kaikki viimeisintä gaming-käppää juttua. Paitsi että mulla on gaming-tuolia, joka hänellä löytyy. Joo. Sit tulee erillinen video. Tai voi olla, että me ei tehdä sitä spessuks vai ihan niinku normi. Niin. Nyt muuten tuli mieli tehdä se, mutta ei vielä. Ei mennä asioiden edelle. Mm. Tosta Mullakin on nyt se toinen pöytä. Niin. Oliko se sama, että tästä tulee 15 minuuttinen? Juu. Juu. Tai tässä saattaa tulla vähän yli, kun me mennään tonne ylös ja Niin. craftaillaan siellä. Tästä tulee semmonen vähän vaille 20 ehkä. Juu. Äsken piti olla 15. ja sitä ne 10. Joo, teidän ei kannata niinku luottaa kauheasti meidän niinku juttuihin. Juu, ei. Mutta voitte luottaa siihen, että joka päivä tulee ainakin video. Joo. Kyllä ainakin melkein joka päivä, nyt ainakin aluksi, sitten ehkä joka toinen päivä. Äsken oli joka päivä. Nyt on... Itse asiassa meikä vois lähteä tonne ylös, koska mut meni molemmat hakut rikki. Nekin vois, minultakin meni hakut just rikki. Juu. No voi Ehkä on hyvä aika lopettaa, kun meillä alkaa ihan just pärinät. Jep. Se te ette halua meidän pärinöitä nähdä, se on aika kauheata. Se on ihan oikeesti aika kauheata. Myötä häpeä. Kringe. Kringe valtasi pelailijat ja torpit. Voi nyt mä oon ylhäällä. Joo, ei nyt ihan tässä videolla ehkä aleta niin pärisee vielä. Joo, ei. Koska Voi lopeta. voimia. Lopeta. Joo. Minulla on 18 koalia. Joo, mennään tonne F5 vielä tuonne. Nyt mennään minun kellariin. Juu. Tonne vielä tollasta. Noniin. Nyt nää pitää vaan muistaa julkaista oikeassa järjestyksessä nämä videot. Niinku kato tarkkaan. Jep. Mie menin sitä meidän käytävää pitkin. Mikä menee tuolta. Se on nopeampia. Juu, no niin nyt voitais... Hei, me mennään tähän, toi minunkin kellari näkyy tolleen vähän taustalla vaikka. Käydään tähän. Tällä Mä en tiedä yhtään minne suuntaan, mie katoks me oikeaan suuntaan. Joo. No niin, tässä oli nyt sitten tämä video. Kyllä, Muista- tilaa, tykkää, kommentoi. Joo, tilaa, tykkää, kommentoi ja... Joo, ja se on minun osalta moi. Näin. Elikkä se on minunkin osalta moi moi.